hei vain. Kuten kuvasta huomaat, olen ulkona tällä kertaa. Ajattelin, että ulkona on hieman enemmän happea ja aivot saa enemmän happea ja toivottavasti järki luistaa hieman paremmin. Sillä tämänpäiväinen aihe on aika vaikea, ainakin minulle. Olen nyt Urpolan luontokeskuksessa, joka on vihreä keidas keskellä Mikkeliä. Todella ihana paikka, etenkin kesällä, mutta miksei myös näin talvella. Täällä saattaa parhaimmillaan nähdä koskikaran tai jotain muitakin erikoisimpia lintuja ja eläimiä. Jos osaa liikkua oikeaan aikaan ja riittävän rauhallisesti hiljaa. Tuo nimi Urpolahan saattaa aika monelle olla tuttu jostakin kotimaisesta Saippua-sarjasta, joka televisiossa tulee. Olikohan se Kotikatu vai Salatut elämät tai joku tällainen, jossa tuo nimi esiintyi erään henkilön, muistaakseni erään henkilön sukunimenä. No, silläkin on hauska yhteys tähän paikkaan, sillä tuon kertomuksen yksi käsikirjoittaja on mikkeliläinen, entinen oppilaani Johanna Hartikainen. Ja hän on ottanut omiin tarinoihinsa yllättävän paljon erilaisia henkilöitä, rooleja, hahmoja mikkeliläisistä ja Mikkelistä. Ja muun muassa tämä nimi Urpola taisi tulla jollekin sukunimeksi. En nyt tosin ollenkaan tiedä, kuka hän oli tai missä hän oli, koska en näitä yleensä katsele, mutta sen verran jossakin vaiheessa selvisi, että siellä hän oli. Sinänsä hauskaa, että minäkin olen päässyt yhteen elokuvaan, jossa olen ihan omassa roolissanikin pienenä kommenttina, en suinkaan tietenkään hahmona vaan erään elokuvassa esiintyvän henkilön roolisanoissa vilahtaa myöskin minun nimeni. Ihan hauskaa ja kiitos tästä Johannalle. Mutta mennäänpä sitten asiaan. Ajattelin kertoa tämän kertaisen asian nyt enemmänkin muulla tavoin kuin puhuvana päänä. Laitan kuvaa tähän kertomukseen täältä Urpolan luontokeskuksesta ja siinä ohessa kerron sitten, mitä minulla on sanottava. Toivotaan, että jotenkin saan tuon taustalla pauhaavan kosken äänen teknisesti vaimennettua, jotta ei tarvitsisi nyt sitten huutaa tätä, mitä tässä aion sanoa. Mutta sanomani tänään on se, että olemme voineet viime aikoina lukea laajalti eri medioista surullisia uutisia oman kirkkomme tilanteesta. Ja useimmat näistä surullista uutisista liittyvät jopa, voisiko sanoa, laittomuuksiin. Olemme kuulleet niitä sekä kirkolliskokouksesta että kirkollishallituksesta, kuin seurakunnista ja niiden työntekijöistä. Se on ollut todella surullista kuulla. Samalla on, kun uutisia on tullut, jotkut ovat niitä kertoneet, jotkut eivät niitä kerro, niin syntyy monenlaisia epäilyksiä. Niitä heitetään ilmaan kuin kirveitä ja on sitten epävarmaa, osuuko tuo epäilys aina oikeisiin kohteisiin, oikeisiin henkilöihin. Vai onko joskus tavoitteena jopa se, että yritetään siirtää sitä vastuuta tai syyllisyyttä jonkun toisen kannettavaksi. Kerronpa esimerkin siitä, miten joskus tuollainen kritiikki tai syytös voi kohdistua myös eräällä tavalla syyttömään. Syyttömään henkilöön, joka pelkästään asemansa tai työtehtävänsä vuoksi joutuu kantamaan vastuun, vaikka tosiasiallisesti itse ei voi asialle mitään. Siis jos jotain ikävää tapahtuu.
Tämä esimerkki on ihan omasta elämästä, silloin kun olin mukana vielä työelämässä. Ja toimin siis silloin koulussa ja vastasin kahdesta isohkosta yksiköstä ja suuresta määrästä ihmisiä siellä. Oppilaita oli 500 varmaan parhaimmillaan tai pahimmillaan ihan kuinka vain ja aikuisiakin monta kymmenen. Tuollaisessa yksiköissä on paljon asioita, jotka ovat joskus jopa hengenvaarallisia. Tekninen käsityö oli oppiaineena sellainen aine, että sen ruokasta löytyi useitakin välineitä, joiden kanssa piti olla äärettömän varovainen. Joskus saattoi tapahtua, onneksi ei koskaan omassa koulussani, mutta tiedän, että muualla joskus tapahtui näin, että joku oppilas räpläsi näitä koneita, työstökoneita. Tässä tapauksessa taisi olla tämmöinen moottorisoitu vannestaha. Ja ope ei sitten huomannut, että sitä oli räplätty siinä. Ja jonkin ajan kuluttua toinen oppilas meni sitten sahaamaan tuolla sahalla ja vahingoitti itseään todella vakavasti. En muista, menikö siinä sormia vai menikö ranteesta vai mistä meni. Tuli vaurioita, vakavia vaurioita. Mutta kaiken oikeudenkäynnin ja käsittelyn jälkeen lopputuloksena oli se, että hyvä, ettei rehtori joutunut vankilaan. Suuret sakot sai tehtävien laiminlyömisestä, koska hän joutui vastaamaan siitä, että tuo kone ei ollut kunnossa. Ja siinä ei auttanut, vaikka hän olisi edellisenä päivänä sanonut opettajalle, että katso, että tuo kone on kunnossa. Tämä vastuu tuli hänen asemansa, tehtävänsä vuoksi. Tällaista samaa voi tapahtua muualla. Joku räplää, joku ei tee työtehtäviään huolellisesti ja joku muu, yleensä siis työpaikan esimies, vastaa. Joskus tuo vastuu on täysin selvä. Tehtävä, joka on huonosti hoidettu, kuuluu joskus tuolle esimiehelle tai johtavassa asemassa olevalle. Silloin vastuu on selvä. Joskus tuo vastuu on kohtuuton, koska korkein esimies olettaa työntekijöiden hoitavan työnsä ja hoitavan sen hyvin. Näin on nyt esimerkiksi myös joissain tapauksissa, joita on tapahtunut oman kirkon hallinnossa. On kohtuutonta edellyttää, että kirkon esimerkiksi arkkipiispa puuhastelisi kaikkien lakipykälien ja valitusosoituksien kanssa. Sitä varten on palkattuja työntekijöitä ja vieläpä kohtuullisen kovalla palkalla. Siksi minun mielestäni arkkipiispa ei vastaa, jos joku lakikiemura ei ole kohdalla. Piispa on hengellinen johtaja ja hänen tehtävänsä on eniten sillä saralla. Hänen tulee pitää huoli siitä, että omassa hiippakunnassa kirkon työntekijät toimivat oikein, niin kuin kirkon oman uskon ja hengellisyyden saralla edellyttää. Kuin toki myös muualla, että työntekijät noudattavat lakeja ja asetuksia ja pitävät hyvää huolta seurakunnan taloudesta, jotta sillä on parhaat mahdollisuudet levittää sitten evankeliumia ilosanomaa seurakunnassa. Nyt on käynyt myös niin, että arkkipiispa on jossain tapauksessa joutunut selittelemään toisessa hiippakunnassa tapahtuneita ongelmia. Tämäkään ei ole oikein. Oman hiippakunnan piispa vastaa oman hiippakunnan työntekijöistä. Ja jos jotain seliteltävää on, hänen tulee selvittää, mistä on kysymys. Näitä tehtäviä ei tule aina sysätä arkkipiispalle, joka on vain Karjalan hiippakunnan esimies tässä mielessä. Hän on toki koko kirkon arkkipiispa ja vastaa tietyllä tavalla koko kirkon toiminnasta. Mutta hiippakunnan piispan pitää vastata omassa hiippakunnassaan tapahtuneista asioista ensisijaisesti.
Mitä nyt sitten pitäisi tehdä? Vaikea kysymys. Itse en ole sellaisessa asemassa enkä tehtävässä, että minulla olisi minkäännäköistä kompetenssia ruveta neuvomaan paremmin asioita osaavia. Ainut, että voin tietysti pohdiskella asioita mielessäni ja sanoa jopa ääneen jotakin. Sillä jotain tarvitsisi nyt ehdottomasti tehdä, koska tällainen uutisointi, mitä nyt on tapahtunut, syö äärettömän paljon luottamusta. Ja myöskin tapahtuneet, mitä nyt viime aikoina on tapahtunut oman kirkon piirissä, aiheuttavat hirvittävää hajannusta. Meillä tulee kohta samanlainen tilanne kuin jossakin Ukrainassa, että meillä on etelä ja pohjoinen, jotka ovat niin kuin aivan eri planeetalta, ihan samalla tavalla kuin siellä Ukrainassa tai jossakin muualla, taitaa olla Taimaassa vähän sama tilanne, että siellä sitten on enemmistö, joka sitten kuitenkin päättää asioista ja ovat edustavat aika äkkiväärää kantaa, ja sitten vähemmistö saattaa jäädä jalkoihin pahemman kerran. Hieman samanlaisia tapahtumia on voinut seurata viime päivinä meilläkin täällä. Joten jotain tulee tehdä palauttaaksemme tämä luottamus takaisin. On tarkasti selvitettävä, mitä on tapahtunut, mitkä ovat vastuut ja mitkä ovat näiden väärien päätösten, väärien tekojen tai jopa, jos nyt vaikka ottaa yhtenä muunlaisena esimerkkinä, niin tällaisen äärettömän brutaalin vallanvaihdon seuraukset meidän omalle kirkolle. Ovatko ne pelkästään, niin kuin nämä vallan kaapanneet ajattelevat, myönteinen ja nyt pannaan kirkon asiat kuntoon, vai onko siinä mahdollisesti hajaannuksen tie edessä, riitely ja mitä sitten kaikkea seuraa. Tällainen oli nyt tämänkertainen jupina. Kaikesta huolimatta toivotan kaikille rauhallista joulun odotusta ja pidetään kaikki kuitenkin näissä asioissa pää kylmänä. Jos minä nyt olisin viisas, niin minulla olisi oiva mahdollisuus mennä tuolta tikkaita pitkin tuohon kylmään Urpolan jokeen hieman jäähdyttelemään. Mutta jätetään sinne toiseen kertaan. Toivotan kaikille kaikesta huolimatta hyvää joulua, kuten äsken sanoin. Kiitos teille.